pidän huolta sinusta. I take care of you. Kuin nukke ilman päätä. I take like care a headless of you. Doll. Kuin nukke ilman Anna päätä. Anna anteeksi. Like a Forgive headless me. Doll. Armo. Anna anteeksi. Ja usko. Forgive me. Mercy. Armo. And faith. Ja usko. Mercy. Olenko tarpeeksi hyvä? And faith. Am I good enough? Olenko tarpeeksi hyvä? Kärsii. Jossakin. Am I good enough? Suffering. Kärsii. Somewhere. Jossakin. Hän nukkuu. Suffering. Somewhere. He is asleep. Hän nukkuu. Pidän huolta sinusta. He is asleep. I take care of you. Pidän huolta sinusta. Kuin nukke ilman päätä. I take care of you. Like a headless doll. Kuin nukke ilman päätä. Anna anteeksi. Like a Forgive doll. Me. Armo. Anna anteeksi. Ja usko. Forgive me. Mercy. Armo. And faith. Ja usko. He is asleep. Mercy. And faith. Pidän huolta sinusta. He is asleep. I take care of you. Pidän huolta sinusta.